dimensional research. Every measure of security. Contact the janitor if you need to get through. Broken? How many dead ends can this place have? We need to find Ahti.
bodies. I should find the others. No, Ahti. Where is he? Now this boy left, said the son of Anniki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Guess I'm about to find out. Thank you.
Violet's gotten in here too? Wait. All right. Let's get cleaning, she said. Gotten in here too? All right. Let's get cleaning, she said. Mold's gotten in here too? Alright. Let's get cleaning, she said, cocking her gun.
keskipäivään asti. Suomenlahden itäota, yöstä alkaen lounaistuulta 3-8, ajoittain noin 10 metriä. Suista, hyvä. Suomenlahden länsiota, Pohjois-Itämeri, etelän lounaistuulta 5-12, ajoittain noin 40 metriä. Myöhemmin iltapäivällä ja illalla yöstä alkaen suuntiin. Hyvä näkymys. Kuntalainen etelän 10 metriä sekunnissa. Yöllä tullut väliaikaisesti. Hyvä näkymys. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tulta 3-6 metriä sekunnissa. Ja hyvä näkymys. Kalpoida grun 15, selkeää, yli 20. Helsinki Katajaluoto 18, Eteläkaakko 4, Utua, yli 20. Nyham 17, selkeä, yli 20. Kotka Sanhoi 20. Melkein selkeä, yli 20. Poikipää 18, vuoden 4.